Moikka vaan kaikille! Tänään jatkuu meidän vauvahaaste, koska te tykkäsitte tästä ihan sairaasti. Ja mulla on tällä hetkellä inspiraatio ja semmoinen, että mä haluan vaan pelaa tätä koko ajan. Joten nyt jatketaan tätä. Ja teiltä tuli tosi hyviä vinkkejä. Mä muuten haluan näyttää teille. Mä huomasin siinä, kun mä editoin, niin tää sim imettää tuota tolleen. Että toi on tuon sylissä tolleen pystyssä. Eikö se ennen ollut silleen tälleen? Vai onko? Mun mielestä on ollut aina silleen, miten se, niinku, kun se pullollakin syöttää. Ei se mun mielestä ole koskaan nostanut sitä tolleen. Mutta niin, täällä on uusi nimi itse asiassa tällä mun simillä tällä hetkellä, ja mä voin kertoa sen teille. Eli tää on siis Lucy Lane, tai mä en tiedä sanoinko mä sen Lane vai Lane, no mä sanoin sen Lane, Lucy Lane, se kuulostaa mun mielestä kivalta. Ja ton Lucy nimen itse asiassa sanoi mulle LPS Kukkaset, sillä oli tosi monta nimivaihtoehtoa, ja sitten toi Lane, mä itse asiassa vaan kautin sen niinku itse tuolta netistä. Ja sit sanottiin tosi paljon sitä, että näillä, no mä tiesin, että näillä pitää olla isän sukunimi, mutta mä unohdin laittaa sen, ja sitten, että joillain on silleen kanssa, että näiden lasten etunimi alkaa myös niin kuin sen isän sukunimen kirjaimella, niin mä vaihan myös näiden lasten nimet, ja mä haluan, että nekin on ulkomaalaisia, tai silleen, että ne on niin kuin tälleen suomalaisittaisia, eli Janette ja Katri, niin mä oon jo keksinyt niille uudet nimet, ja näiden nimi on Hanna ja Holly, mä tiedän, kun nämä nimet on silleen, että mä en tiedä, miten mä lausun näitä, mutta Hanna ja Holly. Sitten kun nämä tulee taaperoiksi, mä voin vasta laittaa niille ne uudet nimet ja tälleen, ja mä joudun odottaa, tässä mä en muista, kuinka monta päivää nämä nyt on taaperoina, mutta meidän täytyy nyt kutsua hei tänne mies, ja mä kutsun tänne nyt, mä oon ihan hirveä, mä kutsun Brentin tänne, mä yritän nyt iskeä Brentin, ja pitäisi tehdä siis silleen, että aina kun tää on raskaana, niin mä jo tutustun seuraavaan mieheen, koska niin kun, aina ton kuva on täällä, mutta mä keksin ihan sika hyvän idean, mä laitan näistä miehistä kuvat tänne makkariin, Brent on kiireinen juuri nyt. Okei. Okay. No, Brent on silti meidän uhri jossain vaiheessa. No, otetaan sitten joku toinen. Mä lottasin tänne teidän tekemiä miehiä, mutta ne ei välttämättä, ne kyllä asuu täällä naapurustossa, niin ne saattais olla täällä jossain. Mä en saa niinku lähteä kotoa silleen maailmojen hallinnan kautta nyt, kun mulla on lapsia. Eli joku oli kommentoinut mun viime Let's Playhin, että kun mä sanoin, että mä en saa lähteä kotoa ja sitten mä saman tien lähin, niin se siis koskee sitä, kun sulla ei vielä oo vauvoja. Et sit kun meillä on joku teini, kuka voi huolehtia niistä lapsista, niin silloin me voidaan lähteä. Ja sun vauvat vaan itkee täällä, saa vaan neulot. Vaihda likainen vaippa. Yritäpä hoitaa nyt niitä sun lapsias tai jotain. Mä haluaisin nyt jonkun miehen tänne. Mut mä en oo tutustunut siis nää pelin niinku... Mä haluun uudestaan. Please tuu tänne. Sä et oo kiireinen. Voiko sä tulla tänne? Ärsyttävää. Mitä sä meet tekee? Tää nyt neuloo koko ajan. Ei vaihdeta vaippaa, kun siis mä voisin niinku syöttää tota vaikka nyt pullosta. Mä en tiedä, onko siinä väliä, että niinku kummasta mä syötän. Mutta joo, onnittelut uudesta. No onnea vaan sullekin, sä oot isä, jos et sitä tiennyt. Mutta joo, nyt tää taas menee neulomaan. No ei se mitään, sä voit, sulla on joku miljoona keskeräistä neulomistyötä, mutta mä saan ainakin rahaa sit tosta noin. Ja mä myin silloin nimmarit, niin joku oli sanonut mulle, että aika moni sanoi, että sä olisit voinut arvioida ne, että sä olisit sanonut enemmän rahaa, joten hupsista keikkaa, ei voi mitään. Mutta nyt tää perhe-elämä, meidän pitäisi vaan saada tää sim raskaaksi taas. Uudestaan soita. No niin, nyt se tulee, meidän toinen uhrimme saapuu. Ai niin, ja sitten mä otan noista lapsista siis kuvat vasta sit, kun ne on nuoria aikuisia, ne muuttaa pois täältä. Ja miksi sä menet nukkuu, kun mä, Brent on jo ovella? Kutsu sisään. No, sä oot nyt alusvaatteissa taas tässä näin. No niin, moi, hauska tutustua. Oisitkohan sä helpompi? Helpompi iskettävä. Helpompi iskettävä. Kerro sille vitsi. Nyt jotain tällaisia juttuja. Tää on nyt vähän väsynyt tää mun sim. Ai niin, mä unohdin, että tässä on hirveet vaikeuksia sit, kun noi vauvat itkee ja sitten tää äiti voi huonosti ja nyt mä jo muistan sen kaiken tuskan, kun mulla on miljoona lasta. Mut sit kun ne on niinku teinein, niin se vähän niinku helpottaa ja tälleen. Mutta yritetään nyt tässä vaan iskeä, että piristetään ton päivää ja ai niin, ja sit sanottiin myös sitä, katsotaanpas, että jos mä voisin tehdä vähän näitä. Tanssisteroit, meilösteroit, osta lelu. Okei, mä ostan näille lelun. Riittääks mun raha yhteen leluun? Koska jos mä ostan näille lelun, näin nyt voi vielä, jos mä ostan, no mulla riittää tähän. Noin, laitan tonne lelu. Oot sä nyt tyytyväinen? Okei, me saatiin 50 pistettä. Koska siis, meidän täytyy tehdä näitä tällaisia. Mä en tiedä, eikö tossa aika paljon niitä pisteitä sit, jos tekee ton? Mä en tiedä, mutta onko täällä 900 pistettä jo?
Mä haluan katsoa. Täällä on siis kaksi piirrettä, mitkä mun pitää ostaa. Hurmuri on yksi, mikä pitää ostaa. Tässä on tää hedelmällinen, eli niin kuin kaksoset tai kolmoset. Hei, mä en oikeesti saanut kolmosia. Ja joku kommentoi just jotain, että mitä piti katsoa. Kuunnella jotain. Ei mä en enää muista, mikä se... Oliko se oikeesti joku legit juttu, kun kaksosissa tai noissa niin kuin, että sä katsot lasten kanavaa, siinä oli jotain, että piti kuunnella jotain eri juttua radiosta ja mä en nyt enää muista, mitä ne oli. Älä nyt please mene mihinkään. Mä tiedän, että tää on nyt vähän huono, mutta noi on vielä, noi taaperoita vielä, noi vauvat, niin niitä on silleen helppo hoitaa, kun ne vaan nukkuu. Hei, joku, sain paketin oranssi tiikeri. Pipo istuu täydellisesti, kiitti, no ole hyvä. Mitä jos se ei niin kuin istuisi täydellisesti? Musta tuntuu, että on helpompi iskeä, koska silloinhan me iskettiin tääkin Lotalle, että Brent oli vaan jotenkin todella vaikeasti tavoiteltava. Haluatko tulla hänen luokseen kylään? Se on silleen, Brent ei ole kotona, oh my god. En mä voi tulla kylään, kun mulla on lapsia täällä. Mä en voi lähteä mihinkään. Se on hassuttelija, koiran ystävä, flirttaileva. Kirsille tuhma vitsi. Sietämättömän pitkäveteinen keskustelu. What? Piristä päivää. Älä nyt mene mihinkään, pitkäveteinen. Okei, yritetään... kehotaan se ulkonäköön. Mukava keskustelu. No niin, flirttaileva. Iskurepliikki. Onnistuisiko Brent näin niinku helposti? Ei, jos niinku oikeesti kehu asuu. Toi meni pois, niin ehkä mä en uskalla vielä. Mies! Rohan! Okei, ystävällinen. No ei, toi on flirttelevä. Sanotaan, että ei, nyt toi mies tuli tänne sisälle. Hei, olikohan tää jo jonkun teistä tekemä simi? Mä en tiedä. Poseeraa nyt viettelevästi. Mä yritän nyt ensin kiusaajien kohtaaminen. Toi mies tuli pilaa kaiken. Kehu ulkonäköä. Suutut sä nyt siitäkin. Juorille naapureista. No niin, hyvä. Keskustele naapurin muutoksista. Tehdään muuten tällainen juttu, että lukitse... Voi ei. Kaikilta paitsi talouden jäseniltä, mun täytyy tulla ruokkiin. Mä en tiedä, onko pullosta ruokkiminen nopeampaa. Hei, olkaa vaan siinä hetki, mä menen nopea ruokkiin mun vauvat. Oh my god, tervetuloa tähän. Oh my god, mä en tykkää tästä yhtään, mutta ei se mitään. Jutellaan tonkaan, mä en tiedä, mun pitää varmaan jutellakin näiden lapsien kanssa. Miksi sä itket? Mikä hätä? Vääntelen naamaa. Okei, se nukahti, älä nyt enää koske siihen, se nukahti. Hei, hei! Se toinen mies lähti. No ihan sama. Yritetään sitten tätä. Ota puheeksi työnteko. Tää nyt niinku... Yritetään... Kai sä nyt oot sit... Sä oot teini. Miks sä oot teini? Lastenhoitaja. Miks sä nyt taas itket? Mun pitäis olla varmaan sänky tässä lastenhuoneen vieressä, et pääs aina nopee tonne, mutta... Nuku, äläkä mitään olla kutomaa. Soitetaan Brentti taas tänne. Nyt se soittaa tolle. Tulee tuossa tuokiossa. Hyvä. Noin, sit syötä pullosta. Mä en tiedä, kestääksin vähemmän aikaa, kun syöttää pullosta. Täällä tää valittelee pääkipuu, tai sit se ei tykkää, kun nää huutaa nää lapset täällä. Eikö se ei voi tulla tonne? Intoile hedelmäkakusta. Hän on siisti tyyppi. Nyt lopettakaa miehet. Se on, noi on niinku molemmat siis aviopuolisoja, jos joku nyt ei tiennyt Apua, mun pitää mennä nopea vessaan, että mä en pissaa. Heitä vettä! Mitä? Eikö siis tarkoittaaks... Okei. Me ei heittää vettä vaan sinne. Juoksee! Hyvä. Mun täytyy käydä suihkuskin, oh my god. Pulahdetaan tonne noin, tai no joo. Vähän aikaa ehtii olla täällä. Miks nää itkee koko ajan? Mitä te haluutte? Mä tietääkseni niinku ruokin teitä jo. No niin, meepä nyt nopeasti ruokkiin ne sun lapsukaiset täällä. Oi, sori. Nää niinku, okei. Ne ei halua maitoa, no niin. Kerro merellinen juttu, nyt on joku merirosvokielen päivä. No niin, nyt te tullaan tänne. Brent, piristetään sun päivää. Sulla on kireet oltavat. Tutustua siihen vielä kerran. Mä nyt yritän vaan nopeasti tehdä ton näiden palkin hyväksi, koska... Ai niin, yksi juttu itse asiassa, mikä pitää ostaa. Meillä on vaan 9 simoleonia, niin myydään meidän lamppu. Suitsuke. Eli maksaa toi noin paljon? Ei, tuolla ei muuten valoi. Onks täällä tai puita? On, täällä on puita. Jes, kiitos. Brent, Brent on ovella. Oh sos. Siinä on ikkuna. Oh my god, okei. Joo, mä myyn vaan täällä vähän puskii. Koska siis joku sanoi mulle, että ota tällainen, sit laita siihen se romanttinen joku juttu. Maksaaksikin muuten? Sytytää romanttinen santelipuu. Kattokaa nyt, oh my god, toi on vaan tuolla. No niin, nyt nää on flirt... Ai, se on romantikko. Kysy, mistä tuuli puhaltaa. Oh my god. Poseeraa viettelevästi, kattokaa. Nyt on huono. Jos toi nyt suostuu tohon. Ja se ajatteli...
Oh my god. Et nyt kutsu sitä sisälle. Tää on ihan hirveetä. Tää on ihan hirveä draamaa. Sos. Mä en kutsu tota sisälle. Kutsutaan tää. Voiks mä niinku kutsua se... Nää itkee nää lapset taas täällä. Joo joo, äiti tulee vaihtamaan vaipan. Sitten mä annan sulle ruokaa. Koska sä kuitenkin haluut kohta ruokaa. Tää varmaan kohta herää, että haluu ruokaa. Asunkin pitää syödä totta. Mut nää on nyt täällä ulkona. Noni heippa, hän lähti. Juurille saaliista. No älä nyt ulos. Kai se nyt niinku... Kai se lähti jo. En mä tiedä, mä nyt juttelen kehu olemusta. Voitteko tulla juttele tässä, kun täällä on tää flirttaileva juttu, niin että toi tulisi flirttailevaksi. Koska se heti niinku, kun se näki sen miehen, niin niinku... Mä kuulen, että vauva itkee, mutta ei se mitään. Ei se mitään, annetaan niille itkeä nytte. Ei ne kuitenkaan varmaan vielä. Ei, tota sinkkujuttuu. Imartele, koitetaan hyvin flirttaileva. Tarjoa ruusu. Se ruusun antaminen oli hyvä juttu. Oi se suostu ruusuun. Mukava keskustelu. Ulala. Nice. Kerro sille joku vitsi. Pyydä hengailemaan. Haluatko jäädä meille vähän pitemmäksi aikaa, koska mun pitäisi käydä noita vauvoja vähän. Kehu mainioita pukimia. Voin hengailla kanssasi hetken. Ehdota hullua juonta. Minne sä meet? Okei, mennään syöttää tää yksi. Äiti tulee antaa sulle vähän maitoa. Ja nytten kehu sen jotain vaatteita. Joo, nyt viettää synttäreitä. Hei, mun mielestä noi sais ikäännyttää sitten, kun... Mut mä ensin nyt koitan saada itteni raskaaksi. Eikö se saanutkin ikäännyttää silloin, kun niistä tulee ilmoitus? Mun mielestä sai. Eiku, ei, vaan oliko se silleen, että sitten pitää vielä se joku hetki odottaa, että tulee se uudestaan. Sitten kun tulee se ilmoitus, että se ikääntyy, niin sitten vai miten? Mä en muista ollenkaan. Mä annan niiden nyt olla vielä vähän aikaa noit vauvoja. Oho, mitä mä tein? Ei, nyt se feilas. Ei feilannu. What? Kuulostihan siltä, että se olisi feilannu. Syytyy tää romanttinen santelipuu. Oh, mitä se tekee? Oh my god. Nosta... Ei, mä en tuu nyt kylää. Älä nyt te. Mitä täällä tapahtuu? Toi on hyvin flirttaileva. Yritetään nyt oikeesti lähetä lentosuukko sille. Hei, tää nyt. Tää on heti. Noniin, ensi suudelma. Noniin, nyt. Pussatkaa. Toinen. Toinen pusu jo tässä Let's Playssä ja ollaan nyt niinku, toi oli ton mies, tai tunnusta sille ihastus, mä oon ihastunut suhun, rohkea keskustelu, no niin, päästäisikö tänne jo? Hiioppa, yritä tehdä uusi merirosvokumppani, oh my god, okei nyt on merirosvopäivä. Nää lapset vaan itkee täällä, tai siis toi yksi, mutta okei, täällä tulee sitten seuraava uhrimme, ja otetaan siitä sitten kuva, kun tämän, se on niinku ilman paitaa tässä vielä sitten, niin saadaan hyvä valokuva otettua tosta. Mistä mä löydän sen? Ota valokuva Simistä, mä voin ottaa silleen, että hei, mä haluan ottaa susta valokuvan, älä ihmettele sitä, älä nyt mene mihinkään. Tuu tähän näin, tuu tähän. Odota, paikka. Ota valokuva Simistä, Brent. Älä mene mihinkään, mä haluan susta kuvan. Oh my god, nyt oikeesti. Okei, nyt tässä on hyvän kuvan, no niin. Eli tästä näin, surprise, ja sitten otetaan toi pois. Mennään hoitaa meidän lapset, koska nää vaan huutaa täällä. Vaihdallikainen vaippa. Noin, ja noin. Mä nopeasti kysyn mun Discordista, että milloin noi sai ikäännyttää. Mun Discordissa saa kyllä niin nopeasti vastaukset. Eli katsotaan, milloin niillä on synttärit. Eiku, joo, niin täällä mun simillä on tollo jo synttärit. What? Näillä on siis sunnuntain synttäreitä. Eli sit kun mulla tulee se ilmoitus, että ne viettää tänään synttäreitä, niin sit mä voin ikäännyttää. Eli huomenna näillä on synttärit, eli vielä vähän aikaa pitää näitä. Mutta on hyvä, kun mä nyt oon ehkä raskaana muuten. Se on vielä täällä, niin mennään nopea tekemään toi raskaustesti, koska jos ei se vahingossa oiskaan, niin vielä on aikaa, koska se vielä on täällä meidän luona. Joten katsotaan, ollaanko raskaana uudestaan. Älä nyt karkaa vielä, jes mä oon raskaan. Näin. Tai en minä, vaan mun simi on raskaana. Lucy on raskaana, uusi jäsen. Nice, kiitti. Nyt sä kerrot silleen, että sä oot raskaana. Surprise. Nyt tää itkee täällä taas. Imetetään tota. Mä en koskaan tiedä, mikä niinku hätänä näillä on. Mutta jutellaan näiden lasten kanssa. Sit kun nää ikääntyy, niin sit mä voin vaihtaa katon näiden sukunimen. Ja silleen hetkonen muuten. Onks ton Brentin sukunimi? Tää on niinku Brent, eiku, tää on Brent Hacking ja sit tää on Brent Hacking. Eli näille lapsille, niinku seuraavillekin, ketä tuon mahassa on, niin niillekin tulee toi sama.
Sama sukunimi, vaihda vaippa, mitä sä haluut? Okei, eli siis mulle kommentoitiin, mä en tiedä, onko tää niinku kuinka legit, eli kalastaa, syö eläinkeksejä ja kuuntelee blues-musiikkia. Joten myydään meidän vaikka kirjahyllyjä, ostetaan tänne radio ja kuunnellaan, mitä 1200, olipa kallis hylly. Mut siis mä haluan kuunnella blues-musiikkia, joten ostetaan tänne semmonen radio. Uh-huh. Tästä tulee varmaan hirveen muuten iso sähkölasku. Pitää itse asiassa laittaa automaattiset valot, koska muuten laitan kaikki valot. Tai itse asiassa, ei, mä en halua automaattisia valoja. Automaattisesti tämä huone, mut mä haluan niinku sytyttää, että meillä on aina tää valo. Ja tää päällä. Tai itse asiassa, mun on pakko laittaa, siis mä häiritse, jos on näin pimeet nää. Mut joo, eli siis nyt meillä on toi radio, eli katsotaan täältä, kuuntele, onks täällä blues, mä en tiedä toimiks tää oikeesti, mutta hei, voisit ehkä niinku myös ruokkia sitä toista lasta. Okei, nytten tullaan ruokkiin meidän lapsia, jos tää nyt toimis, kun tossa oli äsken bugi, nyt tää varmaan nukahtaa, no niin hyvä. Ai siis se ei haluu ees, mitä te haluutte? Taas tää. Mitkä ovat ehdot? 2500. Vai niin ovelaa? No ehtoja toki on, mutta yksi ehdosta se, että ehtoja olisi, jos kysyisit, onko niitä. Eli ehtoja ole hetkinen, niinhän okei. Okay. Eli toi oli siis se, mikä mulla on 2 kertaa soitettu tosta. Eli me saatiin kivasti rahaa tossa noin. Juttelee. Mitä sä haluut? Vaihda likainen vaippa. Mä just vaihoin sen vaipa. Noniin. Nyt mennään itse suihkuun. Mä en käydä kylvyssä. Meidän pitäisi nyt kuunnella sitä bluesia, ja no se soi itse asiassa täällä näin. Oliko se, että pitikö niinku kuunnella vai tanssia siihen tahtiin, ja syödä eläinkeksejä ja kalastaa? Me ei kyllä heitä kalastaa, kun meillä on nämä lapset täällä, mutta pika-ateria, missä on eläinkeksejä tossa. En mä kyllä koskaan saanut 3, mutta kuvitelkaa, kun sais, mutta mun täytyy tehdä näitä. Juttele jonkun kanssa, suutele se meidän Brent, yritä saada vauva. Sulla koko ajan yrität saada vauvaa, tai siis niinku sä oot raskaana. Okei, mä kuuntelen eläinkeksejä. Kuuntelen bluesia tässä samalla ja syön noita keksejä. Saadaan tosta meidän toi ruokapalkkikin pikkasen ylöspäin. Itse asiassa otetaan vaan uudestaan sit noita eläinkeksejä, koska niinku tarvitaan vielä tota ruokapalkkia vähän. Eli otetaan lisää. Sitten mennään vessaan. Vitsi, kun te itkette koko ajan, mä jaksa kuunnella. Aloitan vauvahaaste. En jaksa kuunnella edes noita. No niin. Nytten syödään nämä, sitten lopetaan toi, käydään tuolla meidän, haloo, vauva itkee, älä kuuntele sitä radiota vaan vauvaasi, ruokitaan, imetetään tota, mä en tiedä niitä, tota, ai niin, taaperoi pitäisi siis ottaa ne randomisti ne tota, piirteet ja kaikki, joten tästä tulee erittäin mielenkiintoista, oh my god, voisiko jo, nyt on jo sunnuntai, voisiko se ilmoitus jo tulla, niin mä voin ikäännyttää teet, kun mä en jaksa kuunnella teitä. Onks vauvoista tullut vaikeampia nykyään, koska musta tuntuu, että näitä on tosi vaikea hoitaa. Me ei nyt halii sitä sun lasta, se hiljenee, no niin hyvä. Sitten mennään nukkumaan, älä nyt itke. Nuku, äläkä itke. Syksy, nyt nämä molemmat on hereillä. Mä yritän nyt toi alkohaisee ja itkee siellä. Älä heritä sun kaksosta, okei? Okay? Noin, ole hyvä. Mä annan sulle ruokaa. Annetaan sullekin ruokaa. Vaihdetaan sun vaippa ja mennään nukkumaan. Jos vauva, nyt olisi tosi päivitys, että näitä voi niinku keinutella ja kaikkea mennä rattaiden kauloissa tälleen, niin taisi kyllä aika vaikeeta. Mitä hitsiä? Mä just vaihan sun vaipa ja sit se justiinsa. No toi on varmaan niinku oikeassa elämässä, kun sä just saat vaihettua, niin sit se tekee. Hyssyttelee. Oleppa hiljaa siinä nyt. Soitetaan joku mies tänne. Eli no Cameron voisit olla vaikka seuraava. Mä en tiedä kuinka helposti ton nyt saa iskettyä. Kun sä oot. Toi on joku darling. Toi on teini. Miksi kaikki teinit tulee meidän ovelle? Mä nyt jaksa ketään teinejä täällä. Syö eläinkeksejä siinä niin. Sulla on vähän nälkä. Mitä sä vaan tulit? Mistä sä tulit? Takahovesta tuli vaan sisälle. No moikkelis moi. Kai sä nyt oot aikuinen. Nuori aikuinen, hyvä. Kerro sille, että sä oot raskaana. Nyt mä voin yrittää vähän silleen. No periaatteessa nyt ei tarvitse tehdä mitään flirttijuttuja vielä. Me voidaan vaan olla ihania tälle ja kehutaan ja ollaan iloisia. Opiskelee Foxburissa. Ai niin, toi oli tota Foxburissa toi tyyppi. Tää on ihan hauskaa tälleen. Mut sit pitää noilla taaperoilla tota huonetta isontaa ja alkaa kehittää niitä sen taitoja. Ja mä teen silleen, että pottotaito pitää olla 3 ja pari muuta taitoa, koska jotkut oli silleen, että joillain on niinku, oliks kävelyä mitä kaikkea, niin mä teen nyt silleen, että se pottotaito on
Eikö aika kiinnäkin nopeasti? No niin, joo, ikäänny tätä noin. No niin, pois. Laitetaan täältä. Ikäänny. Mä eikö kuunnella, kun sä itket, niin mä ikäännytän sut. No niin. Paljon onnea. Oh my god. Okei, okay, mä otan tämä. Eli siitä tuli itsenäinen. Toi on ihan sika hyvä piirre. Oh my god, kui söpöt hiukset. Voi et. Okei, sit vielä seuraava, koska teidän pitää ikääntyä samaan aikaan, koska te olette kaksosia. Herätys! Siitä tuli utelias, okei. Okei, mä varmaan nyt mennään siis muokkaa tota noiden ne nimet ja sitten noiden naamoihin ei saa mun mielestä koskea, mutta kai mä voin vaihtaa ihan noiden hiuksia ja tämmösiä. Kyllä mä varmaan, miksi mä en vois vaihtaa vähän uutta kampausta näille. Mutta tota, katsotaan nyt, että tämän nimi nyt voisi olla, tämä Janette vaihtaa nyt nimeä Hanna, ja sitten laitetaan toi isän sukunimi, eli mikä se oli? Eli tolleen Hekin. Toivottavasti mä nyt laitan sen oikein, tolleen sen mun mielestä pitäisi olla. Ja sitten tota, omeko noin pikkukotikamaasta, onko? Nämä on ihan sikasöpät hiukset. Nämä on kaksosia, niin voisi olla hauska, että niillä olisi samannäköiset hiukset. Tai sitten laittaa toiselle tällaiset ja sitten toiselle tällaiset. Voi kun te olette sulosia. Ja nyt laitan teille jotkut toiset asutkin vielä, koska nämä Talbron asut on niin söpöjä, niin mä haluan laittaa näille jotkut kivat. Laitetaan tää vaikka itse asiassa. No tää vihreä sävy on kiva. Eli tolla olisi tollanen ja sitten täällä on tää sininen. Sitten koska te olette kaksosia, niin laitetaan sulle vaikka, sulle sopii noi pilvikengät ja sitten olisiko tässä mätsäävät, mut vihreät tai valkoiset vaan. Ja sitten katsotaan, mitkä teidän uniasuna on. Mä haluan, että nääkin on jotkut kivat. Eli nää on nyt tällaiset. Mut näis asuis nää niinku tulee olemaan eniten. Eli miksi on silmälasit jossain tässä asussa? Eli mä laitan tolle ton saman, mut varmaan ehkä vaikka sinisenä versiona. Ja tolla oli noi pupuhousutkin, niin vois ehkä laittaa tolleen. Sitten laitetaan vielä ne sukat. Tai mä en itse asiassa tykkää tosta. Eiku itse asiassa, joo, tämähän on paljon söpeämpi. Oo, nää on tosi söpöä nyt. Eli mä unohdin vaihtaa sen toisen lapsen nimen. Eli tää on nyt Hanna ja tämä on sitten Holly. Noin. Ja nyt meidän on pakko vähän suurentaa tätä taloa, koska tota, me tarvitaan... miksi me voidaan laittaa nyt tota? No myydään tää yksi kehto. Meillä voi olla yksi kehto tässä aina valmiina oottamassa. Me tarvitaan tänne nyt ainakin Taaperalle sängyt. Mä vielä vähän aikaa haluan kuvaa. Olisi ehkä kiva, että jos tässä jaksossa syntyisi taas lapsi. Voisi aina yrittää, että aina syntyisi. No en mä kyllä tiedä, että sit kun täällä on niin monta simiä, että pystyykö syntyä. Mut oh my god, nää oli aivan ihania nää sängyt. Joo, meillä riittää rahaa, kun se yksi nainenkin antoi meille rahaa. Eli tässä tulee nyt kaksi sitten huone. Laitetaan toi tonne. Miten mä nyt saan tää jotenkin järkevästi, kun tää, te ootte edessä. Tätä koodia mun mielestä sai käyttää. Eli me voidaan nyt tunkea toi tohon. Oh no. Okei, joo, siellä se lapsi on vielä. Tää on aika kiva väri tämä. Ja täällä on nyt tommoset siniset seinät. Voitais laittaa tähän jotkut verhotkin vielä. Sitten mä tarviin noille tota, palikoita. Mä laitan molemmille yhdet. Sitten me tarvitaan totta kai tänne potta. Eli pitäisikö nämä potatkin olla ihan vaan täällä huoneessa? No en mä tiedä, onko sillä väliin. Niillä kestää niin hirveän kauan, että ne kävelee tonne. Niin mä laitan tohon nyt ainakin alkuun yhden potan. Tarviiks mä jotain muuta? No syöttö, tuoli periaatteessa, mutta musta tuntuu, että mä annan niille ehkä vaan lattialle ruoan, että se on kaikista helpoin. Sitten joku sanoi, että kansi olla semmonen, mitä se sanottiin? Joku niinku kylmä laukku. Kylmä laukku. Eli täällä säilyy kuulemma eniten toi tota, ruoka kylmänä. Onkohan sillä väliä kumpi kylmä laukku? En tiedä, mutta mä voisin laittaa tänne tällaisen. Ja ilmeisesti ehkä ne taaperitkin pystyy tosta ottaa ruokaa. Pystyykö? Ei kun ei ne pysty sieltä itse ottaa, lapset pystyy ainakin. Mutta okei, liikkumistaito saatu. Jos mä nyt laitan, että te vaeltelette, ja sit laitetaan vaikka, että mä opetan ton toisen tytön potalle, koska toi nyt tarvii tota pottotaitoa. Oi, te ootte ihania nyt, noi on tommosia jo. Nyt te tota, käydään veskissä, näköjään, okei, sä et opetakaan sitä potalle sitten. Laitetaan tolleen, mä muistan kumpi noista oli itsenäinen. Anteeksi, mutta minne sä oot menossa? Mä laitoin vaeltelemaan, ja se on jo tuolla takapihalla. Noi on nälkäsiä. Onks meillä tota, täällä ruokaa avaa? Eli täältä löytyy 5 jäljellä. Laitetaan ne tota, tohon lattialle, niin meidän lapsi voi tulla syömään. Tää on muuten vähän huono, että nää vaan pääsee tonne tota, ulko-ovesta ulos, mutta ei ne mun mielestä kuitenkaan karkaa. Mä nyt laitan, että noi ottaa sieltä ruokaa.
Onneksi täällä oli valmiina ruokaa teille. Sitten mä voisin itse syödä tosta ton ruuan. Minne sä oot menossa? Laitetaan tyyni. Pyydä olemaan sotkematta. Hei, voisitko lopettaa ton? Ei ole kiva, että sä sotket täällä. Sitten laitetaan, että toi lapsi tulee vaikka pinoamaan noita. Ja sitten pottaa apua äidiltä vaikka tolleen. Menkää sinne. Noin. Tule nyt tänne näin istumaan. Eikö nyt lapsi pääse sinne edes? Mä laitoin pottaa apua, mutta heilu musiikin tahtiin. Haloo. Voitko tulla sinne? Onkohan nämä tavarat tässä eessä? Musta tuntuu, että nämä on eessä, niin se ei pääse tuohon potalle. Eli siirretään tää sänky vaikka tohon. Tulepa nyt tänne. No niin, potalle siitä niin. Pottataito saatu. Sitten mä en muista, oliko tää toinen oli tyyli. Joo, tää on itsenäinen. Mä voin itse laittaa, että se käy potalla. Eli tolleen. Ja sitten tää on hyvä, kun mä voin nyt katsoa näiden tarpeitakin täältä. Mun pitää laittaa avaa. Ei, kun se oli täällä. Ai niin, laitetaan tänne toi valokuva seinälle. Oi kauheeta, toi on huono kuva. Minun pitääkin nyt mennä. Oh my god, mä myin ne molemmat. Myydä vaan se yksi kuva. Minulla on sinulle lahja, haluatko nähdä sen? Kutsu sisään, okei. Okay. Mä en tiedä kuinka hyvä naapuri mä oon ollut, koska niin. Voitko nyt ottaa sen lahjan siltä? Kauan kestää. No niin, kerro vaan mikä lahja sulla on mulle. Kerto, mikä lahja? Oh, mitä me saatiin? Postikortti. Okei, okay, cool. Mimmonen se oli tollanen? Okei, okay, mä myyn se. Mä oon hirveen, mä vaan myyn kaikki, mitä toi antaa. Mutta esimerkiksi sen takia mä olisin halunnut kutsua sen Brentin tänne. No niin, nyt se tulee. Koska jos mä pyytäisin sen tänne ja... joo, se tulee tuossa tuokiossa. Mä laitan, että pyydän nähdä asua, että mä saisin siitä kuvan silleen ilman paitaa. Pyydän nähdä asua, sit uniasu. No niin, älkää nyt te mitään draamaa. Voisit mä nähdä sun uniasun? Oikeesti. Voit sä näyttää sun uniasun? Please. No ei sitten. No otetaan siitä valokuva tolle. Ei sillä ole mitään väliä, että onks ne niinku... Milloin se kuva otettu? Ota valokuva. Tästä tulee hyvä kuva itse asiassa. Tässä näin on kuva. Noin. Kiitos kun sain ottaa sinusta kuvan. Toivottavasti te nyt ette tee draamaa. Laitaan toi ton kuva nyt tänne seinälle. Ja sit laitaan siihen hopeat kehykset. Nyt siinä on molemmat. Mennään kertoo... Hei, mä haluun pilaa näiden suhteen. Mä oon hirveä. Oh my god, kattokaa, mitä toi tekee? Just joo. Nyt mun sim ei varmaan kyllä tykkää tästä yhtään. Mutta mä laitan täältä, että suutele. Noni, mun vuoro. Ei, miksi te menitte tänne? Oho, laitois mä väärä. Okei, joo, no niin, katsokaa. Upsista, toi ei huomannut mitään. Suutele. Eikö toi huomannut mitään? Suutele käsiä. What? Miks toi ei suu? Onks teillä avoin suhde? Vai mitä hitsiä? Okei, okay, toi on nälkäinen toi meidän lapsi. Joten nopeasti ruokaa. Pilaantunut ja pilaantunut. Voi ihan hitsi. Tarjoaa vihreitä salaattia. Nopeasti tehdään ruokaa meille, koska nää tarvitsee ruokaa. Kumpi oli tosi nälkäinen? Sulle ei ole nälkä. Tää ei ilmeisesti sit syönyt. Mä tein ruokaa, mut se ei syönyt. Älä juttele nyt sen kaikesta, kun sun pitää saada tehtyä toi ruoka. Kerro hauska juttu. Toi siivoo täällä. Mä en tiedä, saiks noi tehdä tuolla mitään. Niinku. Ne ei saa ainakaan lapsia hoitaa. Keskivaihe raskaudessa. Mä koitan, että tässä jaksossa vielä tää synnyttäis. Ja sitten siitä seuraava jakso on varmaan niinku, todella vaikeeta ja tälleen, koska mitä enemmän lapsia täällä on, niin sitä vaikeammaksi tää koko ajan menee. Mutta toi nyt häipyy, ei se mitään. Laitetaan täältä nyt peittele vuoteeseen ja sit peittele. Okei, nyt on ihan pikakelaus. Nyt ootellaan. Katsotaan noi taidot vielä. Eli kaikki on, no toi liikkuminen menee aika nopeasti itse asiassa ylöspäin. Ja oliks sä nyt itsenäinen? Et ollu. Sä olit itsenäinen, niin sä voit opetella tonne. Sit kun sä heräät, niin sä voit tulla vaikka pinoon noita. Sit sä voit pinoa. Miks täällä on joku tällainen? Meidän maalaustelijana. Mä en edes huomannut, että se on mennyt ulos. Pitää nää laittaa. Mikä toi ääni on? Oikeesti kukaan ei ole vieläkään kertonut mulle, että mistä toi ääni tulee. Onko kuulostaa, että joku donais mulle? Onks mä jossain live-striimissä? Mennään nyt nopeasti kalastelemaan tänne. Mä en tiedä, onks oikeesti mukaan, että kolmosi, että sä kalastelet. Mut meidän täytyy kehua jotakuta tai sitten leikkiä ton lapsen kanssa ja lukea se taapero uneen. Okei. Okay.
Eli katsotaan, miten nää voi. Täällä on noin nälkää. Miepä nyt syömään. Ota sitä salaattia, kun se salaatti oli tuolla. Laitoin ton plussin tohon takaisin. Sitten tullaan katsoa tota lasten kanavaa. Olisi helppo, jos niinku nää lapsetkin vois tulla. Eikö nää voi tulla katsoa tota myös. Tulkaa kaikki katsomaan lasten kanavaa, niin te saatte hupia kanssa tässä näin. Tää nyt neuloo tässä. Meidän pitäisi myydä noita juttuja. Mä oon taas kuvannut... Onks mut kuvannut tunnin kohta? No vielä vähän aikaa mä haluan, että noi synnytykseen kysymysmerkkejä. Eli mä nyt vaan pikakelailen siihen, että nää tyyliin synnyttää, nää synnyttää, ihan kun nää lapset synnyttäis. Nyt tää taas soittaa. Ei oo varaa. Mä en nyt jaksa tolle antaa rahaa koko ajan. Hei, joku halus ostaa meidän sukat. Nois kestää kauan, että noita aletaan niinku ostaa. Lähetetään tuote. Nyt mä vaan siis koitan pikakelailla tähän, että tää synnyttäis, koska mä haluan nähdä, että paljon syntyy lapsia ja silleen, joten tässä nyt vaan kestää jonkun aikaa vielä. Oh my god, meillä on maksettu laskujakaan. Hups, maksa laskut. Nyt se synnyttää. Mun pitäisi kylvettää nämä lapsetkin ja tässä on hirveästi koko ajan ollut jotain. Kuunnellaan nopeasti vielä plussi, jos se auttaisi tässä jotain. Ja sitten synnytetään. Eli nyt joku koputtiks, joku ei koputtanut. Okei, nyt mennään synnyttää. Ja nyt tää nukahtaa. Oh my god, kun sä yrität tehdä kaikkesi, niin... Tapahtuu tällä lailla. Voisitko nyt yrittää synnyttää tai jotain, koska niin kuin, oh my god. Kaiken lisäksi toi vielä niin kuin pissaa housuun nyt, kun se tossa niin kuin nousee. Nyt synnytä nyt vaan siihen. Minne sä nyt juokset? Voitko synnyttää? Ihan sama vaikka niin kuin kuinka likainen oot. Lucy saa vauvan. No niin. Kaikki sujuu erittäin hyvin, niin kuin näkyy. Kaikki on erittäin hyvin. Eli sukunimi pitää nyt olla se Heking ja sitten pitää alkaa H-kirjaimella näiden nimetkin tai näiden. Toivottavasti tulisi monta. Okei, tämän nimi on Hope ja sitten katsotaan, okei, tyttö taas, kun tulee tyttöä vaan koko ajan. Hope ja, no tämän yhden nimi on sitten Heaven, Heaven. Ei, tuli vaan kaksoset taas. Miten, kuinka vaikeet? Pitää saada se hedelmäninen luonteenpiirre ja silleen. Mutta nyt meillä on siis jo 4 lasta. Me lopetan tää video tähän, koska mulla on hirveä katastrofi. Koska nää pitää kylvettää, nää vauvat itkee, täällä on hirveä sotku. Ja jos haluatte nähdä tätä lisää, niin painakaa peukut ylös tälle videolle. Ja joo, me nähdään ensi videossa. Moi moi!